Me tehtiin suomuista tutkimus ja saatiin selville muun muassa, mihin kala suomea tarvitsee. Siitä lisää myöhemmin. Tätä suomututkimusta voisi tutkia biologi. Eli tässä on meidän tutkimusryhmä. Ryhmään kuuluu Ramona, Jonna, Tomi, Veikka ja kuvaajana on Tania. Olemme juuri tässä menossa pilkille, eli keräämään tutkimusmateriaalia. Suomuista saa muun muassa selville kalan iän ja kunnon. Suomuista näkee, onko kalalla sairauksia. Saimme netistä selville esim., että suomut suojaavat kalaa sairauksilta ja kolhuilta. Tässä kuvassa on hauki. Hauvilla on hyvin tummat suomut. Hauki on osaksi nahkapintainen kala. Suomujakin peittää aina nahka, eli iho. Ihon pinnalla on aina kitkaa estävä limakerros. Käytännössä nopeammin uivilla kaloilla on nahkakerros tai pienet suomut, kuten makrillilla, purjekalalla tai tonnikalalla. Hauvilla on pienet suomut kokoisekseen ja siksi se ui nopeasti. Seuraavassa videossa on lohikaloja. Kiinnitä huomiosi videossa näkyviin suomupeitteisiin. Joo, eli nämä kaikki kolme, nämä lohikaloja. Ja siijalla ja muikulla on ihan vaan pieni ero. Eli siijalla on lyhyempi alaleuka kuin muikulla. Ja sen näkee, se on tylpempi pääkin. Sitä huomaa sitä kuvasta. Joo. Ja sitten rasvaevä on joka ikisellä lohikalalla. Sitten näitä on vähän pienempi. Joo, muikulta sitä ei kyllä näkee. Ja sitten lohella on punainen liha ja muutenkin lohikalalla niillä on kirkkaat suomut. Tässä on särjen suomuni. Särjen suomut on väriltään hopeisia ja särjen evät ovat punaisia. Me tutkittiin suomuja mikroskoopilla ja näimme kalan iän ja suomujen rakennetta. Me etsimme tietoa netistä ja omista tutkimuksistamme. Lähetimme myös kysymyksiä kalabiologille. Saimme paljon hyviä vastauksia. Teimme joka päivä videopäiväkirjaa ja otimme paljon kuvia. Kalan iän näkee suomuista, jossa on vuosirenkaita, samanlaisia kuin puussa. Laskimme ylälaidan kuvan suomut. Niitä on noin 250. Tästä päättelimme, että kuvan särjellä on noin 600 suomua. Tässä kuvassa on ahven. Ahvenen suomut ovat karkeita ja keskikokoisia. Ahvenen suomut ovat vihertäviä. Kun kysyimme Sakari Törmälältä, että vaikuttaako vesi suomujen rakenteeseen, hän vastasi kieltävästi. Ja kun kysyimme häneltä, että jos vesi on likaista, niin onko suomujen laatu huonompi, hän vastasi. Tuskin vesi sinänsä suomuihin vaikuttaa. Kalat ovat sopeutuneet elinympäristöönsä. Minä piirsin kalojen kuvia ja me valitsimme niistä lohen. Lohen suomut ovat harmaan siniset ja pienet, siksi lohi ui nopeasti. Tutkimuskysymyksemme oli, että miksi kalalla on tullut suomut ja mihin se niitä tarvitsee. Kalan tarvitsee suomia selvitäkseen. Kun kalolle tulee kolhuja, niin suomut suojaavat sitä. Suomut suojaavat myös kalaa sairauksilta. Suomusta voi päätellä ja tutkia kalassa olevia myrkkyjä. Näin kertoo Juha Jurvelius.